Inhouselle parasta työssä on se vapaus, että saa oikeasti itse päättää siitä omasta kalenterista. Sä saat itse rakentaa sun päivän ja tehdä sen sillä lailla, miten sä haluat. Ja siihen se kaikki käytännössä perustuu, että meihin työntekijöihin luotetaan. Inhouse eroaa työnantajana siinä, että henkilöstö ei ole mikään niin kuin pelinappula, vaan meistä oikeasti pidetään huolta ja meille annetaan ne eväät siihen onnistumiseen. Käytännössä päivä koostuu siitä, että mä tapaan asiakkaita sekä sitten vastailen olemassa olevien asiakkaiden sähköposteihin ja puheluihin ja viesteihin kaikissa kanavissa. Inhousella on tosi hyvä yhteishenki ja tänne on palkattu samankaltaisia ihmisiä duuniin. Elikkä me ollaan kuitenkin kaikki nälkäisiä, halutaan niinku olla parhaita ja sen huomaa tästä porukasta, että tämä ryhmä pelaa tosi hyvin yhteen.